puulämmitteisen saunan korvausilma. Siinä on myös yksi sellainen ikuisuuskysymys, että pitäisikö se tuoda saunan yläosaan vai alaosaan, lähelle kiuasta vai riittääkö, että se on kauempana. Tänään paneudutaan siihen. Taas ollaan täällä meidän ulkosaunalla ja tehdään saunaan liittyviä testejä. Aihe kiinnostaa itteeni tosi paljon ja katsojamääristä päätelen myös aika monta muutakin suomalaista. Videoita on tehty paljon, mutta vielä on tutkimattomia asioita, mihin pitää paneutua. Yksi on tämä puulämmitteisen saunan korvausilma. Nyt jos laitat Googleen vaikka hakusanaksi, että puusaunan ilmanvaihto, niin sieltä tulee 100 000 erilaista piirrosta ja versioita, että mikä on oikein ja mikä on väärin ja mikä toimii ja mikä ei. Mutta nyt tässä meidän saunassa tehdään seuraavanlainen testi. Mulla on tässä vieressä tämä korvausilma aukko, 160 millinen pyöree, menee suoraan seinästä läpi ja ulkona on sitten tollainen harvareikäinen korvausilmasäleikkö. Tuossa aikaisemmassa testissä lämpökameralla kuvasin saunan lämpötilaa, että miten se lämpötila kerrostuu. Mutta näin ilmanvaihtoalan ammattilaisena heti tulee mieleen, että millainen viilentävä vaikutus tällä korvausilmalla on, koska kylmä ilmaan tekee sen, että kun se tulee sisään, niin se aina laskeutuu alas ja lämmin ilma nousee ylös. Nyt tämä korvausilma-aukko on mulla tässä seinässä, sanotaan ne 60 senttiä ehkä keskelle, niin voisiko sillä olla vaikutusta siihen, että se lämpö kerrostuu entisestään enemmän? Tehdään sellainen testi nyt, että tähän tehdään muutos. Eli korvataan tämä sellaisella putkirakenteella, jolla saadaan tuo korvausilman sisääntulo korko tuonne lähemmäs kattoa. Ja sitten katsotaan lämpökameralla vastaavallainen testi kuin siinä aiemmassa videossa. Eli lämmitetään 2 pesällistä koivua, niin sitten katsotaan lämpökameralla, että onko edelleen lattian rajassa niin kylmä. Ja vaikuttaako se tuohon katossa olevaan lämpöön, kun se kaikki kylmä ilma tuodaan tuonne kattoon. Tein tuossa muutama vuosi sitten keittiöremonttia ja sieltä jäi tuommoista alumiinista haitariputkea ylimääräiseksi. Se oli 80-luvulla laitettu liesituulettimen poistokanavaksi, mutta poistin sen samalla kun liesituuletin vaihtopaikkaansa. Ja liesituulettimen kanavanahan pitää nykyään käyttää sitä kierresaumattua peltikanavaa. Tehdään sillä tavalla, että poistetaan toi lautasventtiilin kehikko ja työnnetään vähän pätkää tuonne sisälle ja teipataan se tiiviisti. Sitten pannalla tuohon seinään kiinni ja korvausilma-aukko tulee noin 15 senttiä tuolta katosta. Eli sillä saadaan hyvin mallinnettua sitä, että miten se lämpö käyttäytyy, kun se tulee katorajasta. Pikkasen toi kanava kasvattaa todennäköisesti painehäviötä, eli osa korvausilmasta tulee vuotoilmana, mutta tämän testin kannalta sillä ei ole merkitystä. Eli jatketaan sillä, että pistetään kanava siihen paikalle. Ja siinä se olisi paikalla. Rumahan se on kuin revon syötti, mutta se on tiivis. Kädellä koittaa, niin ei tule ilmavirtaa tuolta välistä, vaan kaikki tulee nyt tuolta ylhäältä. Hyvä. Ette muuten tiedä, miten paljon mä nautin tällaisesta helposta testistä, mutta sellainen testi, mikä kuitenkin tuottaa niin kuin arvokasta tietoa. Tosi mukavia tehdä tämmöiset ja tosi kiva, jos tekin tykkäätte katsoa. Nyt ei muuta kuin laitetaan saunaan taas 2 pesällistä koivua. Vertailukohtahan on aika hyvä nytte. Sauna on eilen lämmitetty ja ulkolämpötila on suunnilleen sama kuin mikä oli siinä lämpökameratestissä. Ja nyt saadaan hyvää vertailudataa tästä tapauksesta. Eli voidaan käyttää sitä edellisen videon lämpökamerakuvaa vertailukohdaksi. Kuvataan samalla lailla, että puolen tunnin kohdalla ja tunnin kohdalla, niin katsotaan millaiset erot tulee lämpökerrostuman suhteen. En malta odottaa. Nyt on kyllä sellainen testi, että kiinnostaa itteeni hitosti, koska tuolla voi olla isokin vaikutus sen lämpökerrostuman suhteen. Pistetään saunatulille. Saunatesti suoritettu taas tällä kertaa ja katsotaanpa tuloksia, mitä näyttää.
Ensin otetaan kuvapariksi tuohon 30 ja 60 minuutin kohdalla otetut lämpökamerakuvat. Ne ei oikeastaan tuota sellaista dataa, mitä meidän tässä vaiheessa oikeastaan kannattaa lähteä käymään. Siinä nähdään vaan selvästi, että 30 minuutin kohdalla on kuuma palaamisen vaihe käynnissä, josta kiukaasta tulee paljon säteilylämpöä, joka on sitten siirtynyt noihin käsinojan puuosiin. Sitten nähdään hienosti, että se varjostaa myös se lämpösäteily tuolla puuosalla sitä istuinosan poikittaislautaa, missä näkyy tavallaan varjo. Se on hieno sellainen yksityiskohta, mistä pystytään todentamaan, että miten se säteilylämpö toimii. Seuraavassa kuvaparissa nähdään, että ratkaisu, jossa verrataan tuota putkella olevaa ilmanvaihtoja suoraan, niin ei ole minkäänlaista eroa lämpökerrastumassa. Ei sitten minkäänlaista. Ja saunakokemuksena lauteella istuessa ei minkäänlaista eroa. Katossa näyttäisi lämpökameran lämpötilamittauksen mukaan olevan eroa jonkun verran. Ja se saattaa johtua tästä seuraavasta kuvasta. Nähdään, että toi nurkassa oleva tuloilmaputki, se aiheuttaa ainakin paikallista viilentymistä siellä nurkassa. Lämpökamerakuvista nähdään, että siellä on jopa 10 asteen ero, mutta mä näkisin, että se on aika paikallinen se vaikutus. Ja noin käsivaralla koitettuna koitin sieltä putken päältä täyden palamisen vaiheessa ilmavirtaa, että miten ilma liikkuu. Niin sanotaan, että noin puolet ehkä tuli siitä ilmavirrasta sen putken kautta, jos vertaa siihen, että oli suora reikä tuosta seinästä. Eli hyvin iso osa tulee vuotoilmana silloin. Ja niin kuten arvelinkin. Eli tulee ikkunoista, rakenteista, ovista, sieltä mistä se ilma helpoiten pääsee. Toi putki aiheuttaa sen verran painehäviötä tuolle korvausilmalle, että siinä käy tosiaan just näin, että ilma tulee sieltä mistä se helpoiten pääsee. Eli kannattaako tollainen putkitus? Ei mun mielestä. A, se on ruma, ja sitten B, se aiheuttaa ilmanlaadun huonontumista sillä, että se korvausilma tulee rakenteesta, viemäreistä, ihan mistä tahansa se pääsee. Sen huomasin saunoissa hyvin selvästi, että lattia oli paljon lämpöisempi, mutta sehän on ihan selvä asia, koska se kylmä korvausilma tuli tuosta ikkunan alta noin 60 sentin korkeudella ja siinä ei ole mitään venttiiliä ollut, niin sehän valahti suoraan lattialle ja leviää sitten lattiatasossa viileentäen tuota laattaa, niin se ero oli ihan huomattava nytten ton putken kanssa, kun se ainakin se osa korvausilmasta tuli ton putken kautta tuot yläosasta, niin lattia oli lämpimämpi ja se oli todella positiivinen asia. Nyt tullaan sitten siihen perimmäiseen ja ehkä viimeiseen kysymykseen tällä videolla, että mihin se korvausilmaventtiili pitäisi laittaa tällaisessa puulämmitteisessä saunassa. Edelleen pysyn siinä kannassa, että se putkitus on mahdollisimman suoraviivainen syytä olla. Eli käytännössä läpireikä ja harvat säleiköt. Mutta se sisäpuolen venttiili toimisiko tällainen? Tämä on oikeasti sellainen vanhan ajan kippiventtiiliksi, sanotaan Högforsin tällainen säädettävä. Eli se tulee seinäpintaan ja täällä on, niin se ohjaa ilmavirran ylöspäin. Ja sitten täällä on vielä tämmöiset pellit täällä sivuilla. Eli ne on vähän taipunutta. Ne päästää tai ne estää sitä ilmavirtaa tulemasta täältä sivulta. Eli kaikki ilma, mikä tulee tästä, niin ohjautuu sisään ja ylöspäin. Olisiko tässä sellainen testin paikka kanssa? Harmi, kun sitä lämpökameralla ei oikein sitä ilmavirtaa ei pysty kuvaamaan, vaan niitä pintoja, mihin se lämpö siirtyy. Olisi hieno demonstroida sitä ilmavirtaa, kun se tulee, että miten se jakautuu. On varmasti siis, niitähän on semmoisia suunnitteluohjelmia, mallinnusohjelmia, mutta itsellä ei sellaista ole käytössä, niin en pysty sellaista dataa teille tuottamaan. Mutta tämän sijoituspaikka, olisiko se tuossa alhaalla vai sitten tuonne katon rajaa reikä ja siitä läpit? Sepä onkin se kysymys. Tuleeko siitä jotain haittapuolia noin niin kuin lämpötalouden tai muun kannalta, jos korvausilma ja toi poistoilma räppänä, mikä on tuossa nyt suoraan kameran yläpuolella, että jos ne on samalla korkeudella.
Sen saunomisen kannalta ei varmaan ole merkitystä, koska kiuas käytännössä toimii poistoilmareittinä. Et sisään tuleva ilma sitten tulee tämän kautta, koska toi räppänä on tuossa istuinalueen yläpuolella, niin se on kyllä saunoissa kiinni. Muuten se painaa kaiken kylmän sieltä niska. Mutta laittaisiko tämän tuonne ikkunan päälle? Se mahtuisi sinne ehkä just. Silloin olisi edelleen se optimitilanne, että reikä on mahdollisimman suora, pieni painehäviö, mutta se ilma tulisi tuolta huoneen yläosasta, eikä tarvitsisi mitään putkitusta. Voisi toimia, mutta viittinko alkaa uutta reikää testin takia tekemään, niin se on se kysymys. En ole ihan varma tästä. Mutta se pitää varmaan paikkansa, mikä aika monessa kuvassa tuolla netissä löytyy, että puulämmitteessä saunassa se korvausilma olisi hyvä tuoda kiukaan lähelle ja mieluiten niin kuin kiukaan yläpuolelle, kiuaskivien yläpuolelle. Se on varmaan se ehkä se toimivi, mutta se, että onko se siinä kiuaskivien korkeudella suunnille, vai onko se sitten lähempänä kattoa, käykö siinä sillaan, että kun se heittää löylyä, niin se tekee hetkellisesti ylipaineen, niin se painaako se silloin tuosta venttiilistä ulospäin sitä kuumaa ilmaa. Siinä saattaa ehkä niinkin käydä, mutta mikä on todennäköisyys sille, niin ei ehkä ilman testaamista onnistu sanoa tarkemmin. Mielenkiintoisia asioita. Nyt mä heitän pallon teille. Keksikääs meille sellainen kultainen sääntö, millä tällainen puulämmitteisen saunan korvausilma pitäisi tehdä. Mä luulin olevani melko varma asiasta, mutta kehtaan kyllä tunnustaa, että joku voi tietää paremminkin. Jatketaanko seuraavalla videolla? Tehdään silleen, palataan. Moi.